No nyt miksi mä otan tämän vanhan metsän tässä näin vahvasti esille? Sen takia, että se on ainoa elementti, jossa biodiversiteetti, luonnon monimuotoisuus voi toteutua Suomessa. Se on ainoa elementti. Siis täysimuotoisesti. Siinä siis hyönteiset kaikki kohdat tukevat toisiaan ja siinä on ekologisia kokonaisuuksia. Eli vanhat metsät ovat ainoita, jotka ylläpitävät riittävän hyvää biodiversiteettiä. No mikä tämä kehitys meillä on? Kehitys on meillä se, että meillä on paljon puuta, mutta vähän metsää. Eli tehdään avohakkuu, sinne monokulttuurisesti istutetaan puita ja sitten se on, ei ole metsä, eikä sitä koskaan tule metsää, vaan se on puupelto. Ei sillä ole mitään tekemistä metsän, oikean metsän kanssa. Se on yksilajinen ja tasapaksu ja altis taudeille muun muassa sen takia, että se on yksilajinen ja niin poispäin.